Mä olen Ensiomanni ja mä asun Karstulassa. Mä olen naimisissa yhden vaimon kanssa. Töissä mä olen vanveilla pastorina. Parasta pastorin työssä on ihmiset ja heidän kohtaamisensa. Ja totta kai Jumalan sanan julistaminen ja sen opettaminen. Mä olen tullut uskoon noin 10 vuotta sitten. Vai tuleeko siitä jo 11? Kuitenkin 2009-2010 vuoden vaihteessa mä sain kohdata Jeesuksen. Se tapahtui sillä tavalla, että mä olin itseksiäni sängyssä ja yöllä mä koin, että Jeesus tuli lähelle ja sanoi mulle, että lähde seuraamaan minua. Se, miten mä olin joutunut siihen pisteeseen, että, tai päässyt, ehkä enemmänkin, siihen pisteeseen, että mä lähdin seuraamaan Jeesusta, niin mä oon syntynyt itse perheeseen, missä on isä ja äiti ollut uskossa. Ja hengelliset asiat on ollut tuttuja ihan lapsuudesta asti. Mulla oli myös koulussa uskovainen opettaja, joka piti raamattupiirejä ja kesäleirejä. Ja sitä kautta sana Jeesuksesta oli kylvetty jo mun sydämeen. Ja siinä noin 18-vuotiaana mä muistan, hyppään pitkällä lenkillä alakoulusta 18-vuotiaaksi, mutta muistan, että tein semmoisen ratkaisun, että vaikka Jumala on olemassa, niin mä en halua, että hän päättää ja vaikuttaa mun elämään. Ja mä sain sitä tietä kulkea sillä oman tahdon tiellä, sanotaan nyt näin, niin aina vain 10 vuotta. Ja loppujen lopuksi se 10 vuotta ei ollut semmoista aikaa, että Jumala ei olisi ollut mukana tai vaikuttanut. Mä näin jälkikäteen olen huomannut, että Jumala varjeli mua monesta ja monessa paikassa, ryyppyreissuilla ja muutenkin elämässä. Että vaikka olin päättänyt, että Jumala ei saa vaikuttaa ja saisi puuttua mun elämään, niin siitä huolimatta hän oli läsnä koko sen ajan siellä mun omallakin tielläni. Mutta sitten palaan takaisin vielä siihen, kun lähdin seuraamaan Jeesusta. Niin se 2009-2010 vuodenvaihteen jälkeen, niin seuraava se vuosi, ehkä 2010 marraskuuhun asti, oli semmoista aikaa, jossa Jumala näytti mulle, mitä on synti ja mikä on syntiä minun elämässä. Ja mä olen iloinen siitä, että Jumala mun kohdalla toimi näin, että hän ensin pyyti seuraamaan itseään ja sitten hän osoitti minulle sen, että sinä olet ensin jo syntinen. Se on semmoinen armon osoitus minua kohtaan ollut Jumalalta. En tiedä, olisiko siinä hetkessä, kun Jeesuksen kohtasin, niin kestänyt yhtään enempää enää sitä, että jos olisi vielä lyöty maailman pahimmaksi ihmiseksi ja syntiseksi. Elämäntilanne oli kuitenkin siinä vaiheessa semmoinen. 2010 marraskuussa mä menin kasteelle. Siitä mä voin sanoa semmoisen, että siinä samana viikonloppuna mulla olisi ollut mahdollisuus lähteä myös kaverin firman pikkujouluihin ryyppäämään ja mä sain tehdä sen päätöksen, että haluanko mä oikeasti lähteä ihan täydesti seuraamaan Jeesusta, johon mä liitän kasteella käymisen, eli se kuuluu siihen. Vai haluanko lähteä ryyppäämään? Ja mä muistan vieläkin sen hetken, kun mä kaverille soitin, että hei, mä en voi lähteä enää ryyppäämään, että mä haluan lähteä kasteelle. Mä haluan mennä tämän tien Jeesusta seuraten loppuun asti. Ja sillä tiellä mä olen tälläkin hetkellä. Ja jos mun läheisiltä kysyttäisiin, niin ei musta pyhimystä ole tullut. Kyllä mä edelleenkin teen vääriä asioita. Mutta suurin muutos, mitä mä sanoisin entiseen, on kuitenkin se, että on saanut löytää jotain sellaista, joka täyttää ja ilolla ja rauhalla mun sydämen kaikissa elämäntilanteissa.